Moikka! Mut oli pyydetty vähän sen tyylistä videoa, missä esittelisin näitä, mitä kaikkia peltohommia me tehdään. Ja tää varmasti tulee olemaan nyt tää video vähän sellainen, tai siis sen tyylinen, että lähinnä sellaisille, ketkä ei oikein ole tietoisia tästä maanviljelytouhusta, niin mä yritän tämän tehdä sellaisella periaatteella, että missä mä yritän niin kuin juurta jaksain selittää ja kertoa, että miksi näin tehdään. Tänään on huhtikuun 24. päivä ja oikeastaan ollaan, no en mä nyt voi sanoa, että nyt kauhean aikaisessa tai myöhässä, että varmaan suht koht niin kuin sellaisessa normaalissa aikataulussa tämän kevään etenemisen suhteen. Vielä ei olla mitään aloitettu, mutta nyt meillä olisi tarkoitus mennä tuossa mun takana näkyvälle pellolle niin vähän tutkimaan, että kuinka viime keväänä kylvetty heinänsiemen tuolla on menestynyt. Elikkä tänä vuonna sen pitäisi siinä sitten säilörehua tuottaa ton nurmen, niin mennään katsomaan, että kuinka toi heinä tuolla oikein jakselee. Elikkä tää pellollehan oli viime keväänä kylvetty vehnä. Ja se oli tavallaan sitten suojaviljana tälle heinälle. Elikkä nurmensiemen timoteita ja nurminataa. Ja se vehnä, niin sitä ei puitu, vaan se silppuroitiin tästä. Elikkä korjattiin vihantana. Viime kesän kuivuudesta johtuen, niin ollaan tosiaan nyt täällä katsastamassa, että miten tää heinä on täällä säilynyt tai kuinka se iti. Et minkä verran tänne on sitä heinää tulossa. Ja kyllä se nyt siltä sitten näyttää, että tarvitsee paikkauskylvää. Täällä on muutamia sellaisia kohtia, missä on oikeastaan ihan tykkänään kuollut. Elikkä esimerkiksi nyt tossa on sellaista kohtaa, mistä on joku tupsu siellä sun tää. Niin. Nämä meidän keväthommat nyt alkaa sitten sillä paikkauskylvällä. Tällaista joutuu joskus tekemään. Mutta tosiaan se johtuu ihan siitä viime kesän kuivuudesta, että ei sitten kaikki siemenet vissiin itänyt ja sitten se kärsi siitä kuivuudesta. Nyt tässä on se hyvä puoli, että on nyt näin aikaisessa vaiheessa, niin tää pelto silleen kuivunut, että tää kestää, että nyt täällä voi ajaa. Että ei sitten se paikkaus kyllä onnistuisi, jos tänne jäisi traktorista sitten jäljet. Että se taas sitten pilaisi tämän pellon. Tää tosiaan sellainen hyvä tilanne, että tullaan huhtikuun loppupuolella ja on kuitenkin kostee, että vielä vaikka tätä lämpöä tässä on piisannutkin, niin sillä siemenellä on siellä sitten edellytykset itää. Mutta kuitenkin taas jo sen verran kuivaa, että kestää kone. Tuossa
pohdittiin just, että minkä verran sitten sitä heinänsiementä kylvettäisiin, niin varmaan joku 10 kiloa hehtaari Timotei Nurminata seosta. Ja sitten tää näyttää myös sellaiselta, että oheiskasvien tarjontaa joutuu myös tekemään. Että vaikka kuivuus verotti heinän kasvua, niin rikkaruohot on kyllä menestynyt. Tuossa vieressä sitten on toi uudispelto. Pikkasen jostain kohti alkaa kyllä jo kynnös harmaantumaan, mutta vielä on ihan paikoitellen luntakin. Tuolla ihan metsän reunasta löytyy. Eli ei ole vielä kiire tonne kynnykselle. Jollei tässä nyt mitään yllättävää tapahdu, niin huomenna olisi sitten tarkoitus tehdä tämän pellon se paikkauskylvää. Elikkä semmoisella hommalla nyt nämä meidän kevättouhut täällä alkaa.